No niin, nytten olen tässä kokkailemassa kaurapuuroa. Ja tähän tulee semmonen erikoistwisti, mihin sain vinkin tädiltä. Että tähän kaurapuuron sekkaan voisi heittää tummaa suklaata. Niin tulee vähän niinku tämmönen terveellinen korvike tälle suklaa mannapuurolle. Ensinnäkin täällä on tietysti vähän maitoa, eli tämä ei ole tehty pelkästään vetteen tästä nesteestä, niin on puolet vettä ja puolet maitoa, mutta voi tehdä myös ihan kokonaankin maitoon, niin pelkästään sillä jo tähän tulee semmoinen parempi maku kuin sillä vetteen tehyllä puurolla. Mutta heitetään tähän tuommoinen palaa. Tässä on 80% tummaa suklaata. Niin tämmönen tuonne sekkaan ja tämä sullaa sitten vissiin tuossa, kun sen tässä keittovaiheessa tuonne laittaa, niin sullaa sinne sitten. Katsotaan, mitenkä tässä käy. En ole tätä tämmöstä ennen testannut, mutta kuulostaa ihan jännittävältä kyllä kokeilulta. En laittanut hirveästi tuota suklaata näin ekalle testille, että sen sitten tämän jälkeen tietää, onko tuo sopiva määrä vai liian vähän. Se näköjään suli sinne tosi äkkiä. Tästä tuli heti tämmöstä ruskeata. Ihan kiva tuoksu. Joo, annan sen tässä hetken vielä hauttaa tämän puuron ja otetaan kohta makutesti. No niin, tässä on nytten valmis tuotos. Otetaan makutesti. No, ei ollenkaan hassumpi. Että ehkä niin kuin hitusen saisi vielä olla makkeampi, että tosiaan tuo tummasuklaa ei ole kovin makkeita. Tuo oli 80%, mutta jos laittaa jotain vähän semmoista kevyempää suklaata tai lisää vähän jotain makkeutusta vielä vaikka steviaa tai jotain tähän, niin sitten tää on tosi hyvä. Että tää on tästä tädille 10 pistettä, että tosi tämmönen fiksu idea, että tällä tavalla kannattaa lähestyä ruoan laittoa. Että voisiko jostain semmoisesta perinteisestä herkusta tehdä terveellisemmän version. Että missä tulee kuitenkin vähän semmoinen samanlainen maku, mitä tekee mieli, mutta tosiaan terveellisempi versio. Elikkä tämä on nyt paljon parempi vaihtoehto kuin se mannapuuro, koska tässä on kuitua nyt enemmän. Ja että voisi maistua ehkä lapsillekin tämä. Joo. Tässä tämmönen suklainen kaurapuuro pikki. Että ja tätä voi sitten päivittää tosiaan, haluuko jottaa makkeutusta vähän tuohon, ehkä vähän jottaa rasvaa vielä ja tälleen, niin kannattaa laittaa testiin. Ehdottomasti tämmönen vinkki.